suomalaisten mäkivaltikkaa ei tänäänkään kukaan pystynyt horjuttamaan. Mika Laitista eivät takatuulet häirinneet. Hän hyppäsi molemmilla kierroksilla pisimmän hypyn. Ensin 121,5 metriä ja toisellaankin 119 metriä. Toisen hypyn alastulokin oli vaadittava telemark ja niin Pujon ponnistaja otti jo viidennen maailmankapin voittonsa kauden 9. kilpailussa. Ongelmia oli molemmissa hypyissä, että ensimmäistä jäi alastulot uupumaan ja toisessa niin meinasi olla vähän vaikeuksia tasapainon kanssa keulalla ja ilmanlento tuli vähän sille heiluen, mutta hyvä näin. Oliko ensimmäinen hyppy niin pitkä, että siihen ei pystynyt alastuloa yksinkertaisesti tekemään? No ei se niin pitkä ollut, että kyllä siihen olisi pitänyt pystyä alastuloa tekemään, mutta se oli miehen heikkoutta tällä kertaa. Uusi. Minkälaisia muistoja sinulla tänä päivänä on tuosta kisasta? No tietysti niin en muista edelleenkään tuosta varsinaista tapahtumasta mitään, että se on kyllä pyyhkiytynyt pois muistoista ja varmaan ihan hyvä niin, että kaikki muistot liittyy sitten lähinnä näihin videoihin, mitä on siitä sitten jälkikäteen nähnyt ja siitä tietysti oman käsityksen luonut sen perusteella. Niin, olit ollut aivan ylivoimainen tuo alkukauden ajan, sitten tuli tämä loukkaantuminen, sillä taisi olla valtava vaikutus sinun ihan koko urasi jatkoon. No kyllä varmaan jossain määrin tietysti vaikutti koko uraankin, mutta tietysti tästähän kaatumisesta oltiin jo puolentoista kuukauden päivä.